Strategiaprosessin valmistelu on onnistumisen kannalta hyvin oleellista. Strategia on kuin tutkimusmatka. Olisi hyvä löytää tuore reitti etenemiselle. Viime vuoden templeittien käyttö voi rajoittaa ajattelua tosi paljon. Luovu niistä. Mitä jos loisit ketterän strategiaprosessin ja luopuisit vuosikellosta? Katselmoitte strategiaa kevyesti useammin ja päivitätte tavoitteita sitä mukaan, kun valmistuvat tai kun tarve vaatii. Digilätua onnistuu kevyesti. Jos strategia luodaan kabinetissa, sen myyminen on kova urakka. Mitä jos ottaisit ihmiset matkalle mukaan heti alusta digillä? Ei vie heitä aikaa juuri mitään, ja mielipiteet on käsissäsi viikossa. Hyvin motivoivaa kaikille osallistujille. Älä missaa tätä energiaa. Teimme Ekin kanssa 9 minsan minivebinaarin strategian valmistelusta. Klikkaa alta ja katso.